Moi! Äh, mä rukoilen, että pyhä henki mitä mä sanon. Pyhä henki johdata sä. Kaikki, mitä mä puhun. Jokainen esimerkki, sanamuoto, kaikki. Anna isä Tämän videon yli Jeesuksen veren suoja. Anna mun yli Jeesuksen veren suoja. Anna kaikkien katsojien yle Jeesuksen veren suoja. Ja viettääkin video taas oikein ihmisille oikea aikaan Jeesuksen nimessä. Aamen. Äh, joo, mä koin niin kun, tota noin, siis jostakin syystä, että mun piti nyt just ihan niin kuin, nyt tehdä tämä video. Että jakaa tämä viesti. Ja tota noin, ää, mä, mä, yritän olla niin kuin nopea tai selittää tämän niin lyhyesti. Ää, nyt on tullut telkkarista useamman kerran tämmöinen elokuva kuin Unstoppable, pysäyttämätön. Ja, ja tota, ää, siinä oli tota, kaksi no mun siinä oli oliko se ollut, oliko hänen nimi nyt Will Smith vai kuka tämä on tämä toinen tämmöinen musta miesnäyttelijä, toinen oli tämä, mä en muista näiden näyttelijöiden nimiä, mutta siinä oli kaksi miestä ja toinen oli oliko toinen niinku ja toinen junalle ja mä en muista nyt niitäkään termejä enää, että mitä oli, mutta he oli tällaisessa niin heillä oli työpäivä meneillään ja ja heidän piti, tota noin, niin, ä, he tekivät sitä normaalia työtä, eli niin kuin to, kun junia siirretään niin raiteelta toiselle tai, tai sitten noita tava, jotakin tavarakuormia, jos on junassa niin kuin monta, monta vaunu, missä on niin kuin kaikenlaista, ä, mitä viedään jonnekin, niin, niin he olivat just tällaisia, että he niin siirsi vaikka paikasta A paikkaa B ja he oli siellä normaalin, ää, kuin tekivät sitä normaali työpäivänsä, niin yhtäkkiä tässä elokuvassa, niin sieltä pääsi niin karkuun semmoinen yksi junavaunu tiettyjen tapahtumien seurauksena. Ja, ja siihen ei oltu niin laitettu, siinä olisi pitänyt ikään kuin mennä semmoiset joku automaattiset jarrut päälle tai jotakin, mutta mut, mut, näin ei ollut asialaita. Eli sitten kun tämä tämä juna, ja siis se oli semmoinen juna, jossa oli myöskin monta vaunua siellä. Eli siinä oli veturi ja monta, monta tota, tavaravaunua. Niin tota, sitä oltiin niin kuin ensin vaan siirtämässä raiteelta toiselle ja sitten tämä, tämä joka siirsi, niin, niin ää, vähän niin kuin mokas ja, ja, tota, hän poistui välillä sieltä veturista ja sitten hän ei ollut laittanut niitä jarrujuttuja päälle ja sitten se, se, se karkas hän ei saanut enää kiinni sitä. Sitten tässä oli niin tapahtu semmoinen, että kun se lähti sit vierimään se miehittämätön veturi, siis ei ollut veturin kuljettaja, oli vaan veturi ja sitten oli niin aika... Se oli aika pitkä se juna, että siinä oli monta vaunun perässä, niin se lähti sitten vaan kulkemaan yksikseen siellä niitä raiteita pitkin ja sitten siinä kävi niin, että se vauhti koko ajan nopeutui ja nopeutui ja sitten tota, siitä tuli vaara, että sitten jouduttiin, alettiin niin kuin, kun, tied, kun nähtiin tietysti, että mihin se juna menee, mihin ne raiteet johtaa, niin piti sulkea jotain asemia ja junien reittejä piti muuttaa, että ei tuu niin kuin yhteen jos sieltä on tulos Silraitel joku juna niin vastaan ja sitten sit tuli tämmöisiä kaikki tiukkoja tilanteita. Se on tosi hyvä leffa. Ja mä, mä, Jumala on puhunut mulle niin jo, kun mä oon nähnyt sitä leffaakin useamman kerran, niin Jumala on puhunut mulle jo aikaisemmin vähän eri asioita eri kerroilla. ja, ja tota, se, mä en usko, että on sattumaa, että siinä oli niinku laitettu, että oliko se nyt si, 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 siinä edessä näkyy numero 777 siin, sen junan etuosasta, ja olisiko se ollut siinä veturissa, et olisiko se ollut se veturin numero tai, tai, jonkun, mä en muista minkä, mutta et ikään kuin sen, se, se, juna oli numero 777, ja, ja, ja just tämä 777, hän kuvaa Jumalaa. Sehän on Jumalan niin kuin, luku tai numero. Ja, ja tota, se oli tosi, tosi hieno näköistä, kun, tosiaan, kun se vauhti kiihtyi. Ja, ja tota, no, niin, niin, Jumala puhuu mulle nyt. Mä nyt yhdistelen sitä, mitä hän puhuu eri kerroilla mulle, niin, tota, mitä Jumala johtajat että mun kuuluu sanoa. Niin, niin, tota, no, niin mä koen, että, niin et nimenomaan et se, on niin kun, se kuvasti just Jumalaa. Ja, ja, mä uskon, että se on tämän hetkinen tilanne. Eli että Jumala ikään kuin se, kun niin kuin tässä elokuvassakin, niin nämä ihmiset ei voinut, kukaan, ne, nehän yritti sit pysäyttää sitä junaa. Ne yritti pysäyttää sitä kaikenlaisin keinoin. Siinä leffassa on näytetty tämmöisiin ikään kuin inhimillisiin keinoin, semmoiset niin normaalisti. Ja, ja mikään niistä ei auttanut se juna niin esteet, kun laitettiin sinne sen eteen, että se olisi pitänyt suist... he ajattelevat, että suistaa se koko junan raiteelta, koska sitten he huomasivat, että siellä on niinku vaarallisia aineita, syttyviä aineita sisältäviä tavaravaunuja siellä päässä tai perässä, niin, niin he tiesivät että sieltä on tulos semmoinen rataosuus, että tulee joku tiukka mutka ja jos, jos kun ton junan vauhti koko ajan vaan kiihtyy eikä siellä ole kukaan ohjaamassa, niin he ajatteli, että se, se varmaan niin kuin joka tapauksessa ikään kuin suistuu sitten liian kovassa vauhdissa sieltä raiteelta ja siellä olisi tulossa tämmöinen joku valtavan suuri kaupunki oli siinä ihan vieressä, niin siitä olisi tullut kauheat tuhot ja tulipalot ja kaikki, ja ihmiset olisi ollut vaarassa. Ja sit sittenhän siinä evakuoitinkin tosiaan kaupunkeja. Ja, ja tota, niin, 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 mutta sitten nämä teki nämä kaksi miestä ää, sen sankariteon, että tota, he lähti niin kuin, kun, ä, omalla veturilla niin ajamaan takaa sitä karkuteilla olevaa junaa, ja he, kiin, kiinnityttyä siihen junaa sieltä perästä ja sitten he alkoivat niinku vetää sitä junaa niinku taaksepäin samalla kun se juna itse meni eteenpäin. Sitten sit siinä oli kaikenlaisia tosiasia tällaisia, tällaisia, että sitten he siellä, toinen heistä juoksi siellä junan kattoja pitkin, että pääsi sinne jonnekin, kun he myöskin he sitten keksi pistää niiden, tämän kar karkumatkalla olevan junan niin kuin niiden vaunujen omat jarrut päälle niin kuin käsin. Ja sit siellä oli, tähän tässä kohtaa tämä junahan meni varmasti jo yli 100 kilometriä tunnissa, se, se, vauhti oli ihan hirveä. Sitten he lähti ajamaan, yksi mies lähti niin kuin, auton kanssa ajamaan niin kuin, takaa tai niin kuin, mahdollisimman paljon niin kuin, sen junan vieressä. Ja siinä oli tällainenkin kohtaus, että sitten tota, kun tämä toinen mies ei päässyt niin kuin, niin kun tavallaan siinä, kun se vauhti oli niin kova junassa. Ja, ja tota noin, niin, niin, mä muistan, mitä he yritti niin tehdä. Niin, niin tota, siinä oli jopa tämmöinen kohtaus, kun, kun tota, se yhtäkkiä se rikkoutui yksi niistä vaunuista, kun he olisivat jo kiinnittynyt tähän karkurijunaan. Niin siitä kar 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 karkurijunan yksi niistä säiliöistä rikkoutui sen verran, että se, ilmeisesti siellä oli viljaa. Niin sitten siinä on tämmöinen kohtaus, kun Toinen näistä miehistä on siinä yli sadan kilometrin tuntinopeudessa, niin yrittä, yrittääks hän saada, se meni jotenkin jumiin. Yrititkö hän, ää, mä muistan, hän irrottaa toista vaunua toisesta tai jotakin tappia laittaa siellä vaunujen välissä. Ja sitten tota, ää, sit hän, hän ei mennyt saada sitä, hän loukasi jalkansakin vielä ja sitten tota hän oli vaarassa siellä, hän roikkuu, ja. sitten tota, tosiaan niin se... Yksi niistä vauduista niin meni rikkiä tai tuli joku semmoinen halkeama, jonkin, niin sieltä alkoi niinku suihkuta sitä viljaa. Ja se tuli se, niinku se niinku Ikään kuin sato sitä viljaa, sitä viljaa sato, niin kuin niinku se olisi sateenomainen, koska tuli tietenkin, kun se oli kauhean vauhtisin junassa. Niin, tota, no, niin, niin silmät ja suut täyteen. Ja mä koen, että siinäkin Jumala puhuu mulle, että tällä tavalla niinku, Jumala saa sen satonsa niinku, tavalla tai toisella. Et me eletään niinku semmoista aikaa, että voi olla, että me joudutaan tämmöisiin ääriolosuhteisiin niin kuin nämä, nämä, jotka yritti pysäyttää sitä junaa, niin ni niin tota, ikään kuin se toinen vähän niin loukkaantui ja satutti itsensä, ja, mutta et sitä viljaa alkaa tulla. Mutta et sit, et ikään kuin mä koen, että Jumala on, koska Jumala on nopeuttanut, että tätä kaikki puhuu tästä Jumalan nopeutuksesta, niin, niin tämä koko ajan tämä juna, niin se nopeutti vauhtia niin automaattisesti. Ja kuka ei pystynyt pysäyttämään sitä, sit kaikki ihmetteli, se olisi sitten ja koko ajan poliisit oli joka, joka tasoristeyksessä siellä ja, ja liikennet pysäytettiin sen takia, niin tavallaan niin sitä Jumalan junaa tai Jumalaa ei voi kukaan pysäyttää. Että Jumala on pysäyttämätön niin kuin tämäkin juna oli. Ja tota, sitten tavallaan, että se, se viljakin, niin mitä, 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 tulee niin kuin Jumalan, Jumalan aitto, mi, mitä, mitä, me saadaan, se on just nämä ihmiset, ihmisten sielut, niin se, se voi tulla tällä tavalla, että sitäkin alkaa tulla sitten niin kuin sadan kilometrin tuntinopeudella ja, ja valtavat määrät niin kuin silmät ja suut täyteen, että ollaanko me valmiit. Ja, ja sitten toinen oli tämä, että siinä tota, yhdessä kohtaa, kun, kun tota, mä en muista enää mikä se syy oli, mutta nämä kaikki oli nämä, mitä ne teki tässä junassa, niin oli kun he tähtäisiin sen nopeuden hidastamiseen ja, ja, ja sen pysäyttämiseen. Ni, niin tämä ei päässyt enää niin kuin kävelemällä tämä toinen niistä miehistä, kun oli siinä. Ää, kun hän oli kiinnittynyt tähän, tähän karkurijunaan, niin, niin hänen piti päästä niin kävelee niin eteenpäin ää, ja omankin turvallisuutensa vuoksi, niitä, niitä, mutta hän ei enää pystynyt tekemään. Varmaan ehkä sen takia että hän oli loukannut sen jalkansa tosi pahasti tai jotakin, en mä muista enää mitä. Ja sitten, sitten tota, semmoinen hurjapää mies, joka siellä avolava autolla sitten siellä Ajo takaa tätä junaa koko ajan, niin, niin siinä oli semmoinen osuus jonkun matkaa, että oli autotie niin lähellä sitä junarataa, että et hän pystyi autolla menemään sitä junavauhtia, että hän pystyi niinku saavuttamaan autolla sen, sen mutta ei, ei varmaan millään muu, kun Hehän yritti jopa jonkun miehen laskea helikopteristakin junaa, ja sekään ei onnistunut. Tässä oli kaikenlaisia keinoja yritetty, niin niin tota, se huusi sitten se mies sieltä autosta sille toiselle miehelle, että hei, et hyppää tänne avo, tähän avolavalle, tämän avolavan kyyti tähän lavalle, et hän, et jos sanoo, että hyppää, hyppää, niin sit se ymmärsi tämä junas oleva mies, että, niin et se, et, et on tarkoitus, että hän hyppää niinku sen auton kyytiin, ja sitten se auto menee sen verran sinne edemmäs niitä junavaunuja, ja sitten hän uudelleen hyppää sinne edemmäs sen junan kyytiin, koska hän ei, enää, hän ei pystynyt niin kulkemaan sitä, siinä, sitä kattoja pitkin. Ja, ja tota, sit hän hyppäsi hyppäs siinä varmaan sadan, yli sadan kilometrin tuntinopeudessa. Hän hyppäs sinne sillä kipeällä jalalla sinne avolavalle ja se auto, saavutti ja kiri niin kuin eteenpäin ja sai niin siltä tavalla, että sit, sit ne oli viimeiset hetket ennen kuin se ajotiakin loppui siitä, että sitten sit ei hän olisi enää päässyt. Jos oli hilkulle, että ei hän enää niin kuin päässyt takaisin sen junan kyytiin, mutta sitten hän hyppäsi uudelleen siinä kauheassa vauhdissa sen junan kyytiin ja, ja sitten hän pääsi niin kuin siihen vaunuun, kun hänen oli tarkoitus. Ja mä koin, että se oli tosi jännä, kun Jumala puhui, että mä uskon, ehkä tämä koetelkaa tietenkin kaikki, kysyykää onko tämä teille, mutta mut jotkut ehkä ihmiset, joidenkin joiden pitäisi olla tässä junassa. Ni, niin voi olla, että sä oot jättänyt niinku tämän siirtymisen sinne etumaisiin vaunuihin tai niihin vaunuihin, missun pitäisi olla, niin, niinku niin viime tinka, että nyt sä et enää pääse siirtymään, että se vauhti on niin kova ja Jumala on lähtenyt liikkeelle, Jumalan pyörät pyörii, niin sä et pääse enää niinku ikään kuin normaali tavalla sinne, mihin sun kuuluisi mennä. Et nyt, sun ta, nyt sun ainut mahdollisuus on niinku hypätä sen ikään kuin sen toisen kulkuneuvon kyytiin, ikään kuin mä koen, että se oli niinku semmoinen Jumalan auto myöskin, että Jumalan lähetti vähän niin kuin enkelinsä siihen auttamaan, niin sen a siihen autokyytiin, ja sit sun täytyy tehdä semmosia hurjia, loikkia, semmoisia ikään kuin va äh, henkeä uhkaavia, elämää uhmaavia, va niin kuin vaarallisia loikkia sen tähden, koska se joudut niin kuin ensin hyppää siitä junasta pois ja sitten sä joudut tota noin, niin, niin, uudelleen hyppäämään siihen junaan. Mutta se silti ehti vielä siihen junaan, hän ei myöhästynyt siitä, äh, hän ei jäänyt pois kyydistä, vaan hän pääsi vielä vielä tämmöisen ihmeellisen jutun kautta. Ja mä uskon, että Jumala voi lähettää joita ihmisiä varten ikään kuin tämmöisen erillisen auton, että jos me me ei olla siinä vaunussa, kun meidän kuuluisi, niin hän voi vielä ikään kuin lähettää meille semmoisen jumalallisen kyydin, joka vaaroi uhmaten ikään kuin ottaa meidät kyytiin ja, ja vie meidät, ajaa meidät siihen, siihen, vaunu, siihen va sen vaunun luomiseen, meidän kuuluisi olla. Tota, Mutta pointti, mä koin koko ajan, tämä niinku, puhutteli mua niin paljon, että et nimenomaan tämä juna, koska se edusti niinku, Jumalaa, niin se niinku, tavallaan sitä ei voinut pysäyttää. Ja mä koen, että ikään kuin että se juna on nyt, se on nyt niin kuin liikkeessä, sitä ei voi enää pysäyttää. Se, mitä, mitä Jumala tekee niin kuin nyt maailmassa niin, siis, ja meidän elämässä myöskin tietenkin samalla, niin sitä ei voi pysäyttää, sitä juna ei voi pysäyttää. Ja, ja oli se, että juna meni koko ajan nopeammin ja nopeammin ja nopeammin. Se meni koko ajan nopeammin nopeammin ja nopeammin. Ja, ja tota no, niin ei enää ehdi, juna se junaa ei voi, voi niinku ikään kuin heittomerkeissä, ei voi enää pysähtyä ottamaan ikään kuin jonkun ihmisen takia, se ei voi enää pysähtyä. Ja se vauhti vaan kiihtyy. Ja tota noin, niin, niin, tavallaan niin kuin näin. Mutta mä uskon, että tota noin, niin, niin kuin tässäkin oli just tämä, että tämäkin mies, kun hänen piti siirtyä edemmäs siinä junassa, niin sitten sinne tuli, tuli tämmöinen hurjapäinen mies sen auton kanssa, ja jopa sekin saatiin vielä siihen vaunuun, missä sen kuulu olla. Ja kyllähän ne siis tässä leffassahan saisit lopulta pysäytettyitä juna, mutta mä koen, että nimenomaan tämä osuus puhutteli mua, Tota niin, sitten tässä oli niinku sekin, että et, et mun mielestä sekin on symbolista, että tämän junan jarrut ei enää ne, ne ei toi, niinku toiminut. Tai siis kun ne oli jätetty laittamat niinku päälle, niin siellä ei ollut ikään kuin sitten toimivia jarroja, se, just sen tähden se vauhti kiihtyi. Ja mä uskon, että ikään kuin... <laughs> voiko sanoa näin, että sit Jumalankin junasta niin on ikään kuin ne, ne, on, ne jarrut on pois. Se, se ei enää jarruttele. Tämmöinen muu tulee niin kuin mieleen. Ja, ja tota, tavallaan tämä on niin kuin hyvä uutinen, koska tämä tarkoittaa mun mielestä sitä, että e, nyt asiat tapahtuu nopeasti. Ja tätähän Jumala on koko ajan puhunut e, näiden eri puhujien kautta, että et tulee just tämä kiihdytys. Jumala on nopeuttanut kaikkea. Mutta mun mielestä tämä oli ihan valtavan, valtavan hyvä niin tämäkin, että et, niin sit, sitä ei vaan niin kuin kukaan voinut pysäyttää sitä junaa kaikkien piti ikään kuin, tota, noin, niin, mennä sen junan ehdoilla. Koska sehän oli tässä leffassa, se oli, se oli vaaraksi, se oli tosi vaarallinen myöskin se juna. Ja sittenhän siellä oli jos, jossain sellaisia kohtauksia, että oli, oli joku sit raiteella joku auto just niin menossa yli. No ne ihmiset tehti sieltä autosta ulos, mutta tota, se junahan, niin kuin, sehän, sehän murskas kaikki, niin että sehän on muuten siinä semmoinen, että ä, erotuksena just niin autoihin ja ja lentokoneihin ja muihin tämmöisiin kulkuvälineisiin, jopa rekkoihin ja kuorma-autoihinkin, niin, niin, mikään ei aiheuta niin suurta tuhoa kuin juna. Sitähän just, että et, et kun junahan on tosi vaikea pysäyttää, jos se on vauhdissa, että jos siellä sit joku on raiteella, niin, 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 tota noin, niin kyllä se, se, murskaa, se, se niin kuin työntää kaiken edestä. Ja mä oon tehnyt, jossa mun vanhemmissa videoissakin on, on, kun mä, mä, puhuin tästä junateemasta jo aikaisemminkin ylipäätään, ja tota noin, niin, niin Joo, niin tota, ja, ja sitten just tämä, että sitä viljaa voisi tulla niinku, yli 100 kilometrin tuntinopeudelle, että tota et onko meillä tilaa ottaa niinku vastaan sitä satoa, mikä sieltä tulee. Tää oli tää. Mä luulen, että tässä oli tämä viesti, että tässä ei ollut niinku tän enempää, mutta mä koin vain jostain syystä, että Jumala halusi, että mä tän nyt just saman tien niinku julkaisen. Ja, ja toi ehkä mä pitänyt jo aikaisemminkin julkaista, mutta sitten mä niinku siirsin sitä. Ja tota, Ää, muistakaa koetella kaikki ja, ja tota, noin, niin, niin, Jumala on pysäyttämätön. Jumala on niin kuin se pysäyttämätön juna. <laughs> Tämä on niin kuin hyvä uutinen todellakin. Olkaa siunatut, koetelkaa kaikki.